Mutta tänään mä opetan, miten tehdä ilmaveiviä vaikka maaliin. Ja se on helppoa. Otatte pallon. Vaikka vedätte tälleen siinä. Otatte tästä ja siitä vedätte. Mä nyt viittin vetää, ettei se mene osu tohon kameraan. Kokeillaan nyt. Tää nyt onnistuu, mulla on vähän käsikin. Joo, tolleen esimerkiksi. Mä rupeen tässä nyt kummosia veiviä vetämään. Vedän ihan tavallisesti. Käsi on nyt vähän kipeä. Ja nyt. En nyt ihan onnistu. Kokeillaan uudestaan. No. Silleen se vedetään. Tuo on ihan muuten mun mielestä ihan helppo, kun otatte tästä vaan tälleen. Vedätte tästä. Rupeatte vetämään silleen vaikka tälleen. No. Otetaan vaikka tuosta nyt violettipallo. Otetaan nyt vaikka tällainen mun uusi pallo. Otetaan toi viivakoodi pois. Ai. Lähtispä nyt tuo viivakoodi. No, aivan sama. Mä en jaksa viivastuttaa teitä. Otatte. Tää maksoi muuten euron. Aika hyvä pallo muutenkin. Otatte vaan tästä. Vedätte tästä. Se pitäisi vetää nopeasti. Tästä. Ja sitten tästä vaikka vedätte nyt. Vaikka tästä niinku silleen maaliin. Elikkä nyt mä näytän tän tällä hitaasti. Pallolla. Maaliin. Ja sitten erillinen veivaus on sille tolleen. Mutta ei nää nyt mennä onnistuu. Moro!